Ruudin tuoksusta tekoturkkeihin. Minäkin esiinnyn ennemmin hatussa kuin oikeassa turkissa. Ja siinä meni viimeinen aihe tältä illalta. Kiitos seurastani, hyvät katsojat. Tervetuloa takaisin 2 viikon kuluttua. Niin kuin kaikki muistavat, torstai-iltana kello 20.15. Mutta ennen sitä vielä maistiaiset seuraavasta jaksosta. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Ja sitten... Ja sitten... Pogedit. Tapaamme suomalaisen menestystarinan, ei kun emme tapaakaan. Ootas vähän. Koko hoito uudelleen vai? Okei. Okay.